Lemmenjoella olisi tarkoitus lähteä vähän hiihtovaeltamaan. Tässä on vähän vaiheet vielä pakkaukset, ollaan vielä Sauvan räntseliä. Lapskausta riittää. Ruokavaihtoehtoja on 2. Chicken korvakarri. Vastavit riittää. Vaelluskengät kautta saappaat. Joo. Leirikengät eli karvakroksit. En käy. Talvikroksit löytyy. Koretakki. Korehousu. Kova pullo hei. Huomenta pöytää. Ollaan tässä Nurkkalahdessa. Vihdoin ja viimein ollaan saatu sukset ekaa kertaa jalkaan ja ne on pitkät. Ja tarkoitus olisi nyt lähteä tonne Lemmenjoen kansallispuistoon Vaskojärveä kohti. Tonne oikealle. Lähdetään alkuun seuraamaan kultamiesten moottorikelkkajälkiä ja niin kuin kuvasta näkyy, niin tällä hetkellä keli on aivan mielenvikainen. Aurinko paistaa ja ehkä semmonen 10-15 astetta pakkasta. Ja aurinko lämmittää jo tosi hienosti. Ja kelistä muuten, niin edellispäivänä kun tultiin, parikymmentä tuntia ajettiin ja viimeinen 5 tuntia tultiin hirveässä lumipyryssä ja tänne on tullut 40 senttiä uutta lunta. Ja se vähän hankaloittaa tätä matkantekoa. Meillä ei ole ollenkaan hankikantoa, niin keulamies saa sit kyntää aika syvällä, mutta luisto ja kaikki vaikuttaisi ihan hyvältä ja ahkiot tulee mukavasti perässä. Kyllä nyt täytyy sanoa, että tästä alkaa rauhoittuminen. Tää maisema ja tää keli, niin tää ei voisi olla enää parempi. No aika bueno keli. Kuinka pitkään meidän pitäisi hiihtää tänään? 20. No, mutta eihän se ole mikään ongelma. Paikalliset taas naureskeli meidän aikeille. Saa nähdä kuin käy. Niin no ennenkin naureskellut ja me ollaan tultu aina voittajana takaisin. Mäki sen kun jatkuu. Aika kiva mäki tässä. Ollaan varmaan puolesvälissä. Alhaalla oli pakko laittaa housukarvat kiinni. Ei se Matti vetää. Matille nousukarvoja, että pistettiin vaan pitoa sinne pohjaa. Kohta syyää. Siinä on kilon setti. Siinä on kilo tavaraa. Mutta on tässä jo nälkäkin. Mua jännittää. Mikä sua jännittää? Tää on nimittäin mun reissun kovin koettelemus, kun mun pitää yrittää syödä toi tuplapussi ruokaa. Mikael aloitti tänään peli. Pieni tämmönen välikahvipilkki. Paljonko oli jäätä? Jäätä on varmaan semmonen 50 senttiä, 60 senttiä. Aika vähän. 1/3 tultu ehkä tuurilla. Wow. Aika loivaa maastoa pitäisi olla, että voi nousukarvat kuoria pois ja lähtee laskettelemaan vaan. Kahvipannu vaikuttaa jehuva. Jehuva.
jokaiseen luistaa. Mikael, Mitä? Kukkuu. kuis menee? Ihan hyvin. Ei oo minkään tyyppistä pitoa näissä suksissa, ei niinku pienintäkään. Et ei tarvitse olla ihan siis hitusen, jos on ylämäkeä. Sit kun mulla ei oo noit ylävaljat tässä lantiooremmissa, se painaa suoraan verenkierron pois tosta reisistä ja se on vähän sit huono homma. Puutuu vähän. Juu, mut näillä on mentävä. Pitää vaan selviytyä. Mites Sami? Hyvin, mä sain rytmihäiriötkin ohi, kun mä otin ton jääkylmän juomapullon pois tosta takin sisästä, niin nyt menee taas ihan eri vaihteella. Kovaa menee. Vähän reidat tukos, mutta mennään pähkinään ja jääkalikoi suuhun, niin katsotaan mihin se riittää. Mun mielestä aika kannustava lause mä oon joskus kuullut, että kyllä tää tästä kun tietää tilaa saa iso hörsyn viskiä. Joo, näin se on. Lähdetään positiivisen kautta. Kyllä jos 18 kilsaa vetää perästä tätä veneet, mikä painaa yhtä paljon kuin ite, niin kyllä siinä ihan yhden voi ottaa. Voi. Noniin, vihdoin ja viimein saavutettiin meidän leiripaikka. Kello on nyt 8:30. 11 tuntia melkein tulla tänne ja hyvin meni. Joo. Aika kovaa rallia oli. Joo. Ei se ihan ilmatteeksi tullut. Nyt olisi vielä pieni rutistus edes tässä, että saadaan meidän basecamp pystyyn. Me ollaan tampattu tähän jo tämmönen ihan näppärän näköinen alue kotaa varten. Tässä on lunta varmaan semmonen 6-70 senttiä. Ja tässä on, siis se tarkoittaa sitä, että tässä on vielä 5-60 senttiä tässä niinku alapuolella lunta. Tuossa pari poromiestä sanoi, että täällä taimeni on, mutta ei ole näkynyt vielä ainakaan. Mutta ihan hyvin. Keli on komia ja vietetään tosiaan välipäivää tässä. Ja se on noin mun kantapäillä ihan hyvä, kun mulla on ihan järkyttävän kokoiset rakot kantapäissä. Niin tää välipäivä tekee ihan höpöä tähän näin. Mutta kyllä vähän hirvittää, kun huomenna pitää toi tunturi tosta ylittää, niin se voi olla, että ei ole kantapäin huomisen jälkeen ollenkaan. Mut en mä tiedä. Näillä on mentävä mitä on annettu. Toivottavasti saadaan pari taimet iltapalaksi. Mites täällä pilkkiminen sujuu? Ei nyky. Vielä. Ei ollut vielä mitään ohjelmaa. Ei oo vielä ollut hässäkkää. Mukava ilma on. Ei ois kylmä. Pari kalaa vielä, niin se ois siinä. Jees. Mitäs seuraava potilas? Vähän on kalat ujoi. Mut ihan hyvin menee. Aisemat on ihan ok tonne. Tuossa olisi meillä huomenna pieni sellainen aamupala painaa tosta yli. 60 kiloa per nuppi. Mistä kohtaa sä, onko se ihan tosta niinku... Ei se ole vähän tosta vasemmalta. Mut kyllä se vähän kysyy tahdonvoimaa, mutta sitähän meillä on. Eli se puru on niinku tän lumihuippuksen ja ton seuraava isomman niin väli. Se on toi kaikkein korkein huippu, niin sen oikealta puolelta. Ja kaartaa vasemmalle Kaartaa vasemmalle tuot toi puru. Äänestys. Mitä sanoo Matti? Tarvitaan vähän lisää informaatiota siitä, että miltä se tuntuu. Paskalta. Mä sanoin, että se on ensimmäisellä ketä vetää, niin se on suht sykkimistä siihen asti, kunnes päästään tohon asti, niin näkee, että puut harvenee ihan selkeästi. Joo. Siihen ei oo hirveen Siihen pitkä asti. matka. Mut ihan rehellisesti sanottuna, niin ihan sama kultaa kautta, niin se on nousukäinen näytä, jos se nousu tästä, Joo. niin se ei oo mikään ihan. Mä oon sitä mieltä, että mennään sieltä oikean kautta sinne puruun ja sieltä palaa.
lasketaan sinne. Mä oon samaa mieltä. Koska siinä tulisi ehkä se, että päästäisiin vähän ylemmäs ja olisi ihan kiva ehkä vähän laskeekin. Se on meidän ainoa chanssi päästä ylös Niin. Ja laskemaan. Ja otetaan me riskiä, otetaan pikku sykkiminen ylös ja päästään käymään kerran ainakin ylhäällä. Ihan rehellisesti sanottuna, niin kyllä siinäkin on riski, jos me lähdetään seuraamaan tuota kelkkauraa. Ja siellä on lunta. Ja sit tää loppu Juu. on lunta. Se voi olla sitten tosi, tai pehmeämpää kuin Niin, tuolta. niin. Ja jos ajattelee matkallisesti, niin tämähän kiertää. Tää täältä. Ehkä enemmän kuin se, että menetään tosta. Ei mulla ole tossa sitä reittisuunnitelmaa, mutta se on laskettu se matka sen mukaan. 13 kilsaa kartalla. Mene sieltä. Tarkka Aha. on tästä tää reitti. Ah. Plussana tällä reissulla on ollut kyllä toi Hellsportin kota, mikä vuokrattiin, ja kamina siihen. Pienillä risuilla ollaan poltettu sitä ja saa aika kivan lämmön ja saa kuivatettua kaikki vaatteet ja saappaat tuolla kodassa. Ei tässä nyt maisemaskaan on ihan hirveästi valittamista oo. Äsken käytiin vähän tossa noin Pilkillä ja ei sieltä mitään tullut. Tässä on pieni demonstraatio, mitä käy, jos täällä ei käytä suksia. Tätä on tampattu 2 päivää tätä lunta tähän, ja jos tässä lähtee kävelemään kumppareille, se on aika... Tule mun luo. Nelinkontiin vedetään. Kota oli aika mielenkiintoinen pystyttää sukset jalas, varsinkin kun meni tuonne sisälle maavaatetta pistää kiinni. Ja... No, ei se mitään, piti vaan selviytyä. Taas. Mikaelilla on tää suksihuolto käynnissä. Vähän jäitä irrottelen tässä huomista varten jo. Nousukarvat pistää tänään illalla jo huomista varten kiinni. Huomenna on aamu 7 aikaa herätys ja 9 aikaa olisi tarkoitus sitten lähteä eteenpäin. Mitä veikkaat, Mikael? Kuinka suklaa päivä huomenna tulee? Huomenna tulee varmaan ihan hieno päivä tosiaan. Et eka 5 kilsaa on semmoista aika tiukkaa nousua ja sit voi olla jopa 8-9 kilometriä, että tullaan niinku semmoista kurua alaspäin ja et se ei ole hirveän upohtavaa, siellä ei mene minkään tyyppistä katkua tai mitään. Et yleensä tuolla ylemmässä tunturissa, missä ei ole puita, niin toi tuuli kovettaa sen lumeen ja toivotaan, että näin on myös tapahtunut. Ja yksi sitten semmonen pieni murheenkryyni on tässä, mulla on kantapäät aika pirun huonossa kunnossa ja että miten ne kestää ton huomisen, että kun on nousuu paljon, niin se joutuu vähän nostelemaan jalkoin. Niin miten ne kestää, mutta... Koitetaan teipata hyvin ja... Pitää teipata hyvin, joo. Eiköhän se siitä. No niin, tässä vietetään leppoisaa kotailtaa. Tehtiin muun muassa... Mulla oli vähän ongelmia tuossa ensimmäisen päivän tää lantion vyön kanssa, kun ei ollut olkahihnoja ollenkaan, niin se valuu tohon lantiolle ja sit se painaa noita reisilihaksia ja ne hapettuu aika nopeasti. Niin korilla teipistähän me sit tempastiin tähän ihan kunnon valjaat tähän näin ja ne on testattu ja erittäin hyväksi todettu. Niin huomenna kun on nousu, niin ei kaikki painettu tohon lantiolle, vaan saa vähän jaettu, ettei se, kun on 60 kilo ahkio kuitenkin, niin se inhottavat tuntuu tuossa reisilihasten päällä. Mitäs muuta? Eikä tässä oikein... Tässä näin varmaan kuunnellaan vähän Luonto-Suomea tänään ja syödään vähän herkkuja vielä tässä ennen huomista, että saadaan vähän sokeria ja muuta. Mukavaa on ollut. Tässä ollaan tiistai-päivä taukopaikalla.
Mites menee? Hyvin menee. Ollaan noustu vähän tunturiin jo ja kohta pitäisi nousta pirusti lisää. Juu. Jotain remmeä suksin pohjaan ja lähtee taas nousemaan. Ahkiokin tulee perässä. Tosta lähdetään suoraan ylöspäin. Paljon meillä on Sami matkaa? Tai Onko se edes kilsaa? Pari. Ai mihin? Tohon Paljon nousua. pää. Nousua on. Stints. Pian kun löytäis missä ollaan. Eihän sitä oo. Kohta ollaan puurajassa. 2 kilsaa. Mä ajattelin, että meillä olisi ollut 5 kilsaa. Se on peruttu. Nousu on peruutettu. Joo. Eli Matti, sulla on joku 2 kilsaa liukasta. Juu. Keli on ollut kyllä aika hyvä. Mennyt ihan tyhjä käynnillä tää homma. Niin. Alkaa hanki kantaa pikkuhiljaa vähän. Varsinkin kun Antti kyntää edellä. Mitäs maistuu? Aika hyvä. Hyvää ja paljon. Joo, eli mulla häin nousukarvo joo. Ja nyt kun lähdettiin tänne tunturin kiipeämään, niin suksi luistaa aika pienessäkin ylämäessä. Varsinkin kun 50-60 siellä takaa, niin onneksi tuli tämmöiset remmit mukaan, niin näillä saa vähän pitoa ehkä. Pistää vielä toiseen sukseen ja lähdetään testailemaan. Kahvin jälkeen lähdetään täryttää tunturiin ylös 2 kilometriä, niin hyvässä lykyssä ollaan sit sen jälkeen ylhäällä ja sen jälkeen onkin pelkkää laskua Vaskojoen autiotuvalle. Mikäs siellä odottaa? Siellähän meitä odottaa sauna. Miten menee? Hyvin menee. Kohta lasketaan. Kohta saunotaan. Effingi tuli vähän omet edelle. Joo. Onko oikeesti 2:30 vai? Miksi te sanoitte? Joo. Mihin se aika on kadonnut? Siitä olisi kelloa nyt. Joo. Ei, kyllä se on vasta viikon päästä. 1. Voidaan siirtää itse asiassa 10 kello. Joo. Kello on tosiaan 2:30, ollaan tässä Vaskojoen autiotuvalla ja saavuttiin tossa, olisiko se ollut noin kello 8 aikaa tähän ja tehtiin ruuat, syötiin hyvin, saunottiin erittäin hyvin ja Elfingin Mika paistaa meille makkaroita. Tulee muuten ihan timanttisia. Ja nimenomaan just mitä mainitsit, toi talvella lumijäljet on äärimmäisen mielenkiintoisia. Eli niitä lähdetään. Ja nyt vaan kaikki kuulijat soittamaan ja kysymään, kertomaan havaintoja, pannaan Paavo ahtaalle. Nyt saa kysyä vaikeitakin. Niin.
Miltä se vaikuttaa? No. Kakkoslaatuun. Jaha. Mites Elfing on tehnyt? Tässä on tän reissu ensimmäinen Otso-astiasarja, ensimmäinen palanen. Eli ruokalusikka ja se on ready. Aika hyvä tuli, vaikka itse sanonkin. Mitäs jos katsojat haluaa kerätä koko sarjan, niin saako tätä jostain Kyllä tätä saa, ei ihan pikkuhintaa tätä astiasta ei saa, mutta se on kuitenkin käsin tehty. Kerro vielä mistä puusta se on. Tää on vanhaa kunnon keloa, missä vähän haisee semmonen tervaksinen. Se on runko-osainen. niin hyvää puuta? Mitäs Matti on saanut tehtyä tästä tänään? Näytäs vähän. Mä oon tehnyt tosi voiveitseen. Tää on vähän tämmönen, pitäis antaa vähän Miten se noin niinku käytös pelaa? jakopaperi. Mahtaako meillä olla ihan riittävän karkeat paperin mukaan? Onks toi ensimmäinen voiveitsi, mitä sä oot koskaan nähnyt? En mä tiedä, ensimmäinen viimeinen ainakin. No niin, maisteri. Oho, vesi huikkaa. Näin on. Miltä se kartta näyttää? Mitä mietit? Mistä on tultu ja mihin ollaan menossa? Pahoista paikoista on tultu ja ollaan menossa kohti tuntematonta. Noin. Vai kysyykö sä niin tähän reissuun liittyen? Joo. Jaa. Kyllä se tästä pikkuhiljaa selkiintyy. Eikä siinä vielä kaikki. Onko toisessakin? Toisessa selässä on samanmoinen. Ai. Huomenna pitäisi lähteä taas hiihtämään, että saa nähdä miten meikäpojan käy. Vähän ne on tollaset. Jotain pientä. Jotain pientä joo. Mut ei auta kun selviytyy vaan. Piti vaan selviytyä. Niin. No niin Mikael, miltä se autiotupa-elämä maistaa? No tämmöstähän tää on nyt ollut. Istutaan tää Vaskojoen autiotuvalla tai varaus- ja autiotuvalla ja edellispäivää saunottiin ja se oli tosiaan edellispäivää. Tässä ollaan nyt vähän hoidettu varusteja ja jalkoja ja muutenkin kehoa ja mieltä täällä autiotuvalla. On ollut aika tämmöstä autenttista autiotupa-elämää. Täällä on vähän vuoleskeltu ja vähän käyty hiihtämässä ja katteltu maisemia ja otettu itse asiassa pari päivää nyt aika rennosti, mikä on varmasti ihan hyvä juttu, kun tarkoituksena olisi tuosta Vaskojoelta niin lähtee suoraan etelään Maantiejokeen pitkin luultavasti ja tarkoitus olisi päätyä tuonne Puskujärvelle parin päivän päästä. Joka reissus joku pulahtaa. Tässä reissussa mä pulahdin. Kävin vähän tutkiin jäätä ja
niinhän se siinä sit vaan kävi, että meikä Suitsait Sukkela humahti tosta jäästä läpi ja vähän reippaasti polveen asti kerkes vesi painamaan, kun sai sauvoilla itteni ylös ja pääsin kyllä onneksi aika nopeasti pois sieltä. Suuremmilta vahingoilta vältyttiin. Tosta mä menin tosiaan sisään ja tuolta tuli ulos. Ei vaiskaan. Onneksi ei käynyt pahemmin. Tässä korjaillaan just ahkion vetovyötä. Tästä lähti toissapäivänä toi lenkki, mihinkä toi aisa tulee kiinni kokonaan irti tosta. Täytyy jonkunnäköinen viritys keksiä, että pystyy loppureissu vetämään tot ahkioon. Saa nähdä, mitä tulee. Toivottavasti kestäisi. Iltapala pekonit. Otetaan vähän energiaa huomiselle hiihtoreissulle. Tänään on perjantai 25.3. On ilta ja ollaan kodassa. Kova kylmä, tyyni ja kirkas ilma. Valitettavasti ei revontulia. Mietittiin, mitä kotona kaipaisin. Ehkä arkea, hyvässä ja pahassa. Tänään lähdettiin Vaskioen autio ja varaustuvasta kello 10. Tunti hiihtoa ja tauko. Lounas oli Solisevan puron vieressä, josta Sami haki meille kahvivedet. Ensimmäinen kaasu vielä käytössä kaikesta 3. Tämä oli aika rutiinipäivä parhaimmillaan. Hiihto sujui, hyvät tauot ja saavuttiin tavoitteeseen, eli tähän majoituspaikkaan kello 17. Ehkä. Tampattiin kodalle alusta lumeen, mutta oli pakko käyttää sukset jalassa koko ajan, koska upottaa. Haettiin Antin kanssa vettä joesta. Nyt vaan hengaillaan kodassa ja kuivatellaan kenkiä ja saappaita. Mietittiin, että täällä ollaan luonnon armoilla täysin. Se on aika tylyä. Nimittäin on aika kylmä yö tulossa. Mietittiin myös, että tästä täytyy alkaa ajaa koneita alas. Pahimmat päivät on jo takana ja asioista on tullut rutiinia. Seuraava ihminen on ehkä 15 tai 20 kilometrin päässä. Ja se on aika paljon. Täällä ei ole käytännössä kukaan. Ilma ja luonto on täällä tyly. Tuntuu myös, että alkaa tutustumaan retkitovereihin. Kiinnostavia keskustelunavauksia ja sisäpiirijuttuja. Keskusteltiin muun muassa, kannattaako Kaamasessa tilata kaljaa jo suihkuun. Sami ja Antti katsovat karttaa, Mikael keskustelee. Tänään kaadettiin puoli pulloa iltaviskiä ja kello on vielä tosi vähän. Noin 10. .25.3. lauantai. Ollaan matkalla kohti Puskujärvelle. Tää päivä ollaan hiihdetty tämmöstä hyvää suota pitkin melkein koko matka.
puoli kilometriä oli tuolla mettän keskellä, missä vähän upotti enemmän, ja nyt on vielä semmonen 8 kilometriä jäljellä ja aurinko paistaa ja muutama aste pakkasta ja lämmin on. Jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin Ollin pitäisi huomenna illalla saapua Puskujärvelle sitten moottorikelkkakyydillä ja liittyy sitten meidän mukaan siitä. Miltä on Matti hiihto tänään tuntunut? Tänään on ollut ihan hyvä meininki. Ensimmäistä päivää kun oikeastaan konkreettista hankikantoa. Moni on ollut syönnillään. Vois sen näinkin sanoa. Vielä on 10 matkaa. Se olisi sunnuntai-iltapäivä, kello on 3:30. Täällä aletaan pikkuhiljaa odottelee Ollia leiriä. Tuossa aamupäivällä mä tein vähän tuommoista suojamuuria. Se on luvannut ensi yöksi reilu 10 metriä tuulta ja saattaa olla, että jonkun verran riepottaa tot meidän telttaa. Viime yönä oli varmaan 6-8 metriä. Sekin tuntui jo aika hyvin. Jätkät lähti just hakemaan vettä tosta järveltä. Saadaan keittyä kohta ruuat. Siinä on sillaksi tehty jo valmiiksi puut. Ei muuta kuin kamina vaan tulille. (6–8) väliin varmaan se Ollin pitäisi tänne tulla, et saas nähdä. Niin kuin kello ilmanpainemittarista voi havaita, niin on jonkunmoinen myrsky tulossa. Se on tipahtanut aika nopeasti toi ilmanpaine, mikä vähän ennakoi sitä, että kohta plomaa. Ollin pitäisi tänään tulla illalla Hanssin moottorikelkkakyydillä. Me ei olla saatu niihin yhteyttä nyt parin päivää, kun ei ollut kenttää. Saa nähdä, näkyykö Ollia tänään vai tuleeko ne sit vasta huomenna tänne. Eilen saatiin viimeinen karhu ryhmään mukaan. Hanssi tosiaan toi Ollin moottorikelkka kyydillä se eilen illalla ja siihen sattui semmonen epäonnettomuus, että
hirveä lumimyrsky iski oikeastaan ja Ollille ja Hanssilla oli sitten vähän vaikeuksia mennä eteenpäin ja sitten Hanssi oli lähtenyt tekemään tietä kelkankaan. Kun Olli oli reessä siellä perässä, niin sehän juuttu sitten jumi sinne pehmoseen tunturiin ja Hanssi oli joutunut sitä yksin kaivassa ja 1,5 tuntia ylös. Ja sitten se oli hakenut Ollia ja siinä oli jo pieni pelko tullut, että näinkö ne joutuu jäämään kahdestaan sinne tunturiin lumimyrskyyn. Niitä oikeastaan mä olin yksin sen Reen kanssa siellä tunturilailla ja mietin, että mitäköhän tapahtuu, kun kenttä ei tietysti ymmärrettävästikään ollut ollenkaan, että ei pystynyt soittamaan, niin sitten ihmettelin, että mitäköhän tapahtuu. Mutta vähän jo valmistauduin, että olisi jäänyt siihen rekeen sitten ensimmäiseksi yöksi, mutta ei sitten onneksi tarvinnut kuitenkaan. Pimeä alkoi tosissaan lähestymään ja sitten kello taisi olla jotain 9 pintaa, kun äijät sitten täräytti siihen kodalle ja Hans oli hiesti ihan märkä ja näin poispäin. Ja saatiin vaatteet kuivumaan Hanssille ja Hans jäi sitten myöskin kotaan yöksi, että meitä oli yhteensä sitten 6, että vähän tehtiin tilaa, niin ihan hyvin tähän mahtui, että yö meni oikein mallikkaasti. Ja Ei, tää ei tuu päättyy hyvin. Lahti on kaatus jo. Hyvin tulee Matti. Miten meni Matti? Vitun paskaa. Tää oli ehdottomasti passin 300 metriä.